Testleder, Hörkammer. Yes, seltymis tunne. Immuni taitaa tässä poittukin tähän aika nopee. Tuo on kyllä paha kiire, että ei tiiä. Vähän siitä, että ei läheltä sille ole. Meillä pitäisi liittyä ja tietää. Oi, nyt sitä rikkuu. Moi, joo. Joo, kyllä tää. Voit. Oi, aika tää. Vai tuliko sittenkään? Nyt tuli. Mitähän tässä käy tuo? Uusi asia. Oi, ihan tässä nyt voitto lähellä enää. Voi, mitä ihmettä? Ei, on tosi tiukille. Jee, voitto tuli sittenkin. Jes. Ei ole ikinä mennyt noin tiukille. Huh.